Noniin, morjesta taas. Mä sain Ruotsista tämmöisen kirjeen Kabelta. Tuli hienosti sisällä tämmönen A4 ja sekä uusi tyyppikilpi. Näillä olisi tarkoitus sitten käydä katsastuskonttorilla nostattamassa tämä painoraja tästä autosta 4250 kiloa. Mä kerron vähän miksi tähän päädyttiin, mitä tämä prosessi meni ja mihin tämä koko homma johtaa. Tää on hyvä juttu. Niin painohan tässä autossa on tietenkin takatallissakin. Tässä nyt ei ole läheskään meidän kaikkia rompeita matkassa, mutta siellä on muun muassa tuo Victronin Multiplussa, mikä painaa itsessään jo aika paljon. Ja sitten toki nämä kaikki muut meidän perusmatkatavarat, vielä grilli puuttuu. Ja tähän tulee tietty vielä sitten polkupyörät, 2 kappaletta sähkömaastopyöriä. Mä laitan tähän reunaan nyt videolle tuolle tämän tekstinä myös sitten nuo arvioidut painot. Eli mikä tää on tää lähtötilanne, auton oma massa 3150 kiloa. Ja sitten kaikki mitä painaa polkupyörät takkuineen ja matkatavarat ja minä ja Karitakin sit suunnilleen mitä me painetaan tuossa yhdessä, niin kyllä sit vaan painoa tähän tulee. Eli kävin nyt laittamassa just tässä, vähän nyt hyödynnetään tätä sataman vesipistettä, niin kun maasta näkee, märkää on, vähän roiski tossa ja taitaa mulla paitakin olla vielä vähän märkä, mutta tankit täyteen. Vettä on, dieseliä on, että on melkein niin kuin matkavarustuksessa. Lisätään vaan enää sit tosiaan ne polkupyörät ja muut irtorompeet. No niin, nyt on vettä lastattu. Siellä on 100%, näkyy tossa noin toi säiliö. Täyteen tuli niin, että helähti. Ja katsotaan siis samalla toi polttoainetankki. Sekin on nyt melkeinpä täys. Sieltä näkyy, mihin nousee. Ja sehän nousee. Se on melkein täys sekin. Elikkäs, tältä näyttää se takatalli. Riompetta on. Sitten yksi hyvä päivitys tähän tuli. Lähti 2 kappaletta 110 ampeeritunnin noita AGM-akkuja. Tilalle tuli tää Litimen LiFePO 4 230 ampeerinen akku. Siellä on myös Orionin X:ssä 50 ampeerinen laturi. Eli se lataa ajaessa 50 ampeeria. Sillä saa aika hyvin virtaa tähän vehkeeseen. Ja toki sitten on vielä aurinkopaneeli työntää noin 100 wattin paneeli tuolla, niin sekin antaa sitten vielä omansa. Et siinä mielessä niin nämä kaikki tämmöiset on myös nyt sitten osittain keventänyt taas vastavuoroisesti painoa, kun tuo Litimen akkuhan ei paina läheskään niin paljon kuin ne 2 kappaletta AGM-akkuja. Se minkä takia tähän nyt lähdettiin, niin hyvin pitkälti siitä, että viime vuoden kesälomareissukin meillä meni todennäköisesti ylipainoisella autolla. Kaben omamassa on se 3150 kiloa, siihen sitten vielä painot päälle, matkustajat, Karita ja minä. Oma 200 kiloa heitetään nyt pyöreästi näin. Sitten toki 2 kappaletta sähkömaastopyöriä, noin 26 kiloa kappale, pyöristetään nyt 50 kiloa. Ja sitten tietenkin kaikki vedet ja naftat ja ruuat ja vaatteet. Mitähän muuta meillä sitten ollut matkassa, mutta aika pitkälti siinä se on ollut. Eli mä nyt listaan tähän ruutuun vähän näitä, mitä kaikkea niin kuin nyt on. Tuossa niitä näkyy. Ja kokonaispainoarviolta meillä on ollut se. Toi. Ja nyt huomenna kun mä menen puntarille. Tässä ei ole polkupyöriä nyt matkassa, mutta vesitankki on täys, naftatankki on lähes täys. Ja mä menen yksin ainoana matkustajana siihen sitten, niin jonkinlainen arvio tietenkin voisi olla paikallaan. Mä voisin veikata, että 3150 kiloa, noin ehkä joku 150, 3400, 3450 kiloa näyttää puntari. Katsotaan miten oikein mä osun. Mutta miten tää homma meni? Tää meni silleen, että viime kesänä, vai oliko kesän lopulla, mä laitoin
Kabelle Ruotsiin sähköpostia ja kerron aikomuksestani nostattaa tämän auton painorajaa. Ja kysyin sieltä ihan hienosti translatea hyväksi käyttäen ruotsin kielellä, että onnistuuko. Mitään vastausta sieltä ei tullut. Ei moneen kuukauteen. Sitten olikohan se joskus talvella, syksyllä, mä en muista vuoden lopussa, kun mä laitoin sitten taas tuosta niinku Helsinki Karavaanin kautta kyselyä. Mä et voisiko ne selvittää, että painorajan nostoa. Ja ne sanoivat ilman muuta. Ja arvioitiin suunnilleen, että mitähän se voisi maksaa ja mitä se käytännössä tarkoittaa. He lähti asian selvittämään ja siinäkin kesti paljon aikaa. He joutuivat myös tekemään kyselyt sinne, että missä, mikä homma. Siinä meni varmaan 2 kuukautta ehkä. 10 päivämäärät että saisin kaivettua, mutta summa summarum. Voi sanoa, että useamman kuukauden projekti oli saada noi tyyppikilpi ja se todistus, jonka kanssa voi mennä konttorille ja tehdä sen painonkorotuksen. Nyt ne on mulla tässä. Mitä tää maksoi? Tää maksoi Helsinki Karavaanilla painonkoroustodistus plus tyyppikilpi 450 €. Se oli ton summa. Ja katsastusmaksu on 90 muutoskatsastus. Ja varmistin etukäteen puhelimessa, kun aikaa varaa, niin pääseekö puntarille. Niin totesivat, että kyllä pääsee. Ne onpahan kiva mennä. Ja sitten onpahan kiva lähteä seuraava kerran reissuun. Ei tarvitse enää jännittää sit painorajaa paljon se on. Että mä uskon, että me saadaan tää lastattua sille oikein. Totta kai akselikohtaista massaa tai akselikohtaista painorajaa ei saa ylittää. Eli ei voi laittaa takatallia täyteen tavaraa tai keulaa tai whatever. Mutta se pitää olla balanssissa. Ja eiköhän me se opita tekemään. Jos me tuossa kesällä sinne Norjaan lähdetään, niin kuin ollaan vähän suunniteltu, niin ei ainakaan tarvitse korvat luimussa aina ajella siellä, niin kuin viime vuonna tehtiin pikavisitti sinne Narvikkiin, kun Kilpisjärveltä raja ylitettiin. Mut näin. No niin, sitten on katsastuskonttorilla käyty ja katsastusmies tuossa naputteli papereita jonkin aikaa koneelle ja tuli katsomaan ton olemassa olevan tyyppikilven, mikä tässä oli entuudestaan ja samalla kilometrit. Hän sanoi, että laita toi uusi kilpi tuohon vanhan yläpuolelle ja hänkään naputtele paperit, menee 10 minuuttia, tulee hetken päästä katsomaan. Eli siinä se nyt on. Uusi kilpi komeilee kiltävänä siinä vanhan rinnalla. Näin ollen. Tämä homma nyt alkaa sitten olla niin kuin sitä myöten tässä, että odotellaan vielä viimeisimmät paperit, että se on virallista. Tarkoittaa käytännössä sitä, että sen jälkeen tällä ajoneuvolla ajataankin enää vaan sitten se ajokortilla. Sen se vaatii. Ja varmaan tulee vähän veroihin muutoksia ja en tiedä mitä tapahtuu vakuutusmaksulle sun muille, mutta se selvii sitten, sen aika näyttää. Ja tässähän oli vähän semmosia pieniä jänniä muuttujia tässä matkan varrella ja mä kävin tuolla yhdellä toisella asemalla, kävin puntarilla. Katsastusmies sanoi, että hän ei nyt voi tehdä. En tiedä mikä oli heillä se syy tai selitys siihen, mutta hän sanoi, että vie toiselle asemalle, niin siellä sitten hoituu. No, jotain erikoista. Mä ajattelin, että on tää nyt taas tätä meidän tuuri, etteikö tää nyt jumakauta onnistu tämäkään. Et meillä on tässä ollut Kaben kanssa kaikenlaista ja Fiatin, mikä tää nyt on tää paketti, niin kaikenlaista säätöä ja yllätystä matkassa. Ja vaan miten tää nyt taas alkoi tälleen? No mutta onneksi nyt kaikki ok. Se paino, mitä se puntari näytti, mä en kehtaa sitä kertoa. Mä en kehtaa sitä laittaa tähän videolle. Mut sen sanon, että kannattaa olla tarkkana. Suosittelen käyttämään autoa tuommoisessa reissuvarustuksessakin, niin saa ainakin varmemman todennäköisemmän lopputuloksen niin vaalla. Toki varmasti näissä on eroja, mutta etenkin nämä isomman pään pidemmät autot, mitkä on siihen 3,5 tonniin, niin en ihan sokkona siihen luottaisi. Mutta mä jätän sen nyt arvotukseksi, sen painon. Eihän se yli ollut, ei tietenkään, enää minä laittomalla autolla ajele. Siitä lähdetään. Ai.
No niin, se on tässä. Katsastusmies toi tuossa paperit ja totesi, että uusi kilpikin on paikallaan ja toi tuossa hyväksytyt muutosasiakirjat tähän näin. Eli käytännössä tämä on nyt sitten muutoskatsastus, ajoluokka M1 ja se on sinne laittanut tarvittavat dokumentit, tiedot sinne järjestelmiin. Eli tässä on nyt uusi rekisteriote, missä sitten on myös mainittu nämä ajoneuvon omamassa on siis 3140 eikä 3150 niin kuin mä tuossa aiemmin taisin sanoa. Ja sitten tieliikenteessä sallittu suurin kokonaismassa 4250 kiloa. Se on hyvä. Ja sitten vielä saa vetää perävaunumassa jarruin 2000 kiloa. Eli suurin kokonaismassa tieliikenteessä on 6000 kiloa. Mutta 4250 kiloa. Eikä me siihen sovita polkupyörät, Karita ja minä. Menee vielä vaikka 2 matkustajaa ja matkatavarat. Nyt on huoletonta menoa. Tommi kuittaa tältä osin ja tää homma on nyt tässä. Jes, se on moro.